Kun meillä taas vietetään kalliin vapahtajamme syntymäjuhlaa, niin kaupunginhallitus julistaa täten joulurauhan alkaneeksi ja toivottaa samalla kaupungin kaikille asukkaille iloista ja rauhallista joulua sekä sen jälkeen onnellista uutta vuotta sillä toivomuksella, että niin sanoissa kuin töissäkin toteutuisi ensimmäinen ja suurin joulutervehdys. Kunnia olkoon Jumalalle korkeudessa, maassa rauha ja ihmisillä hyvä tahto. Jumala isänmaatamme varjelkoon.